Moikka! Moi! Me tehdään tänään My Day. Eli pääsette meidän mukaan tähän päivään. Ja Jemina tuli just hakemaan mua ja me lähdetään pian skootterilla Turkuun. Joo, eli nyt me tultiin suomalaiseen kirjakauppaan. Ja nyt me tultiin suomalaiseen kirjakauppaan ja sitten me etsitään täältä koulujuttuja. Niitä on vähän ja koulukin alkaa pian, niin ajateltiin etsiä niitä täältä. Tultiin Heselle ja mä otin tämmösen sukliksen ja Jemina otti päärynäpirttelyn. Oliko hyvää? Oli hyvää. No niin, mitä sä ostit suomalaisesta kirjakaupasta? Mä ostin koulutarvikkeita, eli liivastussit. Sitten kuvin. Ja lyykynän, tämmösen mustan, tosta painetaan. Ja sitten lyijyäsi. Noniin. Nyt pääsemme taas koulussa aloitteen. Tommonen ahkera opiskelija, mä en ostanut mitään. Mä menen vaan vanhoilla. Ostamassa aineksia, kun me päätettiin leipoa, mutta me ei kerrota vielä mitä me leivotaan. Me tarvitaan vehnäjauhoja. Sokeria pitää etsiä ja munia jostain. Niin. Tässä on 0. Niitä ei tarvita. Ja Onko sokeria tässä? en tiedä. Ei vissiin. Ei kai. Nyt on ostokset tehty ja me lähdetään Iidolle. Meillä. Joo. Sitten me leivotaan. Eikä leivota, kun me mennään marjaan. Ei kun niin mennäänkö? Mennään musta. Joo. Tää ei tarkenna suhun. Noin. Nyt sä voit selittää jotain. No nyt me tultiin tänne Iidolle. Ja me lähdetään sinne metsään. Joo, ja me ostettiin vehnäjauhoja ja sokeria ja munia. Täällä on kuuma. Ei täällä edes oo kuuma, kun vertaa pihalla. No joo, ei kyllä olekaan. Silti kuuma. Kummas haluat? Täällä me ollaan nyt metsässä hakemassa mustikoita. Jee! Yeah. Anna mulla toinen. Tällaisen hienoon kippoon laitamme sitä. Ei täällä näy yhtään mustikoja. Tossa on 2 mustikkaa. Ehkä mä laitan tän linssinsuojauksen johonkin. Tää on vähän hankalaa tää mun eläminen. 1 mustikka. Toinen mustikka. Jotain me saadaan. Ei oo Riksi sulla. Ei oo sulla. Hei, täällä ei oikeesti oo mustikoita. Taas löytyy 1 tommonen iso. Ei oo. Ja Riko syö ne ainoat mitä löytyy. Mä oon kerännyt jo aika paljon. Tässä on 2 desiä. Ja Jemina on kerännyt vasta noin vähän. Miettikää. Mitä? Täältä oikeesti löytää tosi huonosti. Näitä on tosi hankalaa. Mä oon tämmösiä melkein kaikki. Niin. Katsokaa mun sormia. Kato totakin. Ihanaa. Ei kun jatketaan.
Meillä on tarvittava määrä, mutta toi eräjorma ei pysty lopettamaan. Me oltais Riksunkaan jo menossa. Tää laiskamiehen taktiikka. Hoho. Rika mennä. Tule. Okei. Nyt on siis mustikkapiirakan teon vuoro. Tässä on melkeinpä kaikki aineet. Kermaviili jäi. Ja Jemina lähti sitä hakemaan tuosta jostain lähikaupasta. Ja mä aloittelen tekemään jo pohjaa. Sillä välin kuoritellaan Jeminaa. Nyt on pohja valmis ja Jeminakin tuli kaupasta voitelemaan ruokaa. Saadaan pohja sinne. Tää ällöä. Miksi et sä käyttänyt paperia siinä? En tiedä. Paperi menee hymetistä. Ei mene. Ai. Mä ajattelin. Siellä on meidän piirakka uunissa. Se joutuu olemaan tunnin. Me haluttais syödä sitä jo. Nyt me katsotaan telkkaria ja jotkut nukkuu, jotkut nauraa ja minä odotan sitä piirakan tulevista uunista. Okei, se piirakka on ollut uunissa. Mitä kelloa? 5 minuuttia. No. Eiköhän se sieltä. Joo, eli siinä on meidän piirakka. Se tuli uunista ja nyt se on hetken aika ollut, niin me voidaan ruveta syömään sitä. Kerropas kommentit meidän mustikkapiirakasta. Ehkä joku luulee, että ulkonäkö se pääsee. Vaikka tässä ulkonäkö ehkä vähän piti, mutta ihan sairaan hyvää. Ja vaniljakastike kruunaakaan. Joo. Nam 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 nam. Nom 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 nom. No niin, nyt kello lähenee 10 ja Jeminan on aika mennä kotiin nukkumaan. Tässä oli meidän päivä. Ja näin. Toivottavasti tykkäsitte. Joo. Niin. Kiitos kun katsoitte ja silleen. Sori, mä voin antaa mun salaisuuden. On oikeesti näin paljon lyhyempi Jeminaa. Joo. Hei hei! Hei hei!